Tänään on se päivä, kun lähdetään teidän kanssa vähän pelailemaan uutta Pokemon-jaksoa. Te olette tätä kauan venaillut, ja mä oon kauan venaillut, että tulisi uusi hyvä päivitys, että voisi lähteä sitten kuvailemaan. Ja nyt meille sitten tuli semmonen päivitys, että on motia taas lähteä keräilemään noita Pokemoneja tonne, vaikka ulkona onkin pakkasta semmonen 14 astetta. Tosiaan peliin on saapunut nyt ystävänpäivä-eventti, ja se tarkoittaa sitä, että meille spavnailee sitten erilaisia pinkkejä Pokemoneja vähän useammin, mitä on ennen spavnannut, ja meillä on nyt sitten mahdollisuuksia saada Clefable, Figglytuffy, Jigglypuffy, Chanseeta, ehkä Slowpokea kans, koska se on pinkki, niin niitä nyt paljon enemmän, ja mä lähden Chanseet metsästää, koska mä haluaisin saada Candy sitten oikeasti sitä Gen 2 varten, että mä olisin sitten valmis, kun se tulee, että mä saisin suoraan sitten Blissiin, koska se on kova sitten noissa salihommeleissa, että vois sitten sen salivaltaushomman kanssa tehdä sit silloin, että kun se Gen 2 tulee, niin lähdetään sitten tekemään sitä. Et se ei saanut kauheat suosio teidän keskuudessa, että mä teen sen sitten ja mä teen sen jollain haasteella sitten tehdään. Kautta, että kuinka monta salia mä pystyn pitämään päivän aikana itselläni ja sitten tehdään joku haaste sen mukaan, että miten mä onnistun ja suoriudun siitä. Ja tosiaan tällä hetkellä saa myös tuplakändit, sitä mä oon oottanut, koska nyt mulla on sitten mahdollisuus lähteä availemaan noita munia, että jos mä saisin sieltä jotain, mitä mä tarviin, niin mä saisin sitten tuplakändit, niin se on sitten vörttiä lähteä availemaan. Ja mulla on vieläkin noita muutamia inkubaattoreita, mitä viimeksi ollaan ostettu viime jaksoa varten, se vähän jäi, ja mulla on vielä noita, tuolla on kaksi munaakin kuoriutumassa, ja me voitais laittaa noin 10 kilsaset sitten, mitkä mä oon tässä lähiaikoina saanut. Mun näköjään 4 inkubaattoria käyttämättömänä täällä. No tähän menee sitten ihan hyvin, me saadaan melkein. Vaan mulla on vielä yksi tommonen kahden missä on 2 käyttökertaakin jäljellä. No tähän menee hyvin, me saadaan kaikki nämä munat sitten kuoriutuu heti, mitä mulla on täällä varastossa. Mulla on vieläkin yksi. No tähän menee nyt ihan hyvin sitten. En muistanut yhtään, että mulla on näitä inkubaattoreita näin paljon. Nyt on kaikki munat sitten laitettu avautuu ja toivotaan, että tän jakson aikana saatais näitä sitten auki ja kuvaillaan niitä teille, että mitä saadaan. Ja toivotaan nyt Grimeria ja Machampia sitten noista munista ainakin. Ja jos 10 kilsaista tulis Dratini tai sitten Magby. Yksi juttu vielä. Tän Togepin kaa tarvii nyt kävellä vaan 2,5 kilsaa, että mä saan yhden kändin. Niin nyt on sitten motivaatio kävellä tämänkin kanssa, että jos me saatais viikon aikana nyt sitten käveltyä tuo, että me saatais sitten evolvoitua tämä teidän kanssa. Että mä teen ainakin 2 videoa tästä eventistä sitten, että olkaa nyt mielissänne sitten. Mutta ei kai me tähän sisälle jäädä nyt pyöriskelemään, vaan me lähdetään tonne ulos ihan keräilemään ja kävelemään noita Pokemoneja sitten. Lähdetään kattoo. Unohdin vielä yhden jutun tosta päivityksestä, elikkä munista on taas mahdollisuus kuori paljon helpommin Cleffaa, Jigglypuffia ja Smoochumia. Eli nyt kannattaa lähteä sitten kuorimaan, jos ette ole vähän aikaa kuorinut meinaa. Nyt teillä on mahdollisuus taas saada niitä baby-pokemoneja, mitä teiltä saattaa ehkä vielä puuttuu. Onnea teille koitokseen myös, jos te vielä pelailette Pokemonia. Täällä me ollaan taas tutus ympäristössä valmistauduttu tähän hetkeen, meillä on hanskat. Meillä on ensimmäinen pinkki Pokemon ja se on Slowpoke, joten Slowpokeakin saa, koska tää Slowpoke on tosi harvinainen täällä Hyvinkäästä. Mitä? Näillä hanskoilla onkin sitten vähän hankalampi heittää, että piti olla kosketusnäyttöhanskat, mutta nää jotenkin kuluu käytössä, niin nää ei enää ole niin hyvät kuin silloin, kun mä ostin nää. Näitä pitäisi vaan käyttää silloin, kun käyttää puhelinta pakkasella ja saadaanko me ensimmäinen pinkki Pokemon ja sieltä meille väsähtää ensimmäinen. Ja lähdetään jatkaa matkaa tonne alas ja lähdetään etsiä, jos saatais ainakin yksi chance tää reissulla. Ei tuolla alhaalla näyttänyt olevan mitään mielenkiintoisia Pokemoneja, mutta täällä me nähtiin, että täällä olisi ainakin 2 Jigglypuffia, niin sen takia me tullaan katsoa tää, että mitä täältä löytyy. Täytyy toivoa, että täältä tulisi nyt sitten ainakin se Jigglypuffi ja ehkä joku muu pinkki. Kattokaas mikä tuolla seisoo. Lickitung. Ensimmäinen villi Lickitung en oo ikinä saanut. Yhden on saanut Lurelta joskus ja siitä on jo aikaa ja täytyy toivoa, että tuokin napataan tosta noin, niin tää on kyllä kiva lisä sitten tähän hetkeen heti. Ja on tää kyllä aika siisti ilma, kun aurinko paistaa ja on paljon pakkasta. Miten ne pallot menee ohi? Jos sä nyt osuisit jo, noin iso kömpelö otus tossa mun eessä, mutta en onnistu osumaan siihen. Jos se nyt pysyisi tässä pallossa, niin taas on ihan hyvä. Mennään etsiin ne Jigglypuffit, että missä ne oli, ei näkynyt vielä. Otetaan toi pokestoppi tosta noin. Siellä on ensimmäinen. Napataan nyt tuo, kun tähän kerta tultiin näitten Jigglypuffien takia.
Ja katsoa tuot takaa, jos siellä olisi joku hyvä nesti. Mä en tiedä yhtään, kun mä en ole vähän aikaa pelannut, että minkälaisia nesteitä täältä löytyy, mutta täällä kirkon takana yleensä on ollut aina jotain hyvää. Ei täällä kyllä tällä kertaa mitään mainittavaa arvosta ainakaan ollut. Magnemaitia, jos onnistuttaisiin saamaan se nyt tuolla yhdellä pallolla, niin ois ihan jees. Kyllä tää kylmä ilma tekee kaikille pahaa. Mä teen nyt sillä, että mä tuun tähän hetkeksi aikaa lämmittelemään tähän autoon. Mä vaihdan spottiin ja katsotaan, jos me löydetään sieltä sit jotain muut pokemoneja. Päästiin tähän paikkaan, mihin meidän piti tulla, ja kattokaa, minkä mä heti sieltä löysin, nappaamassa Porygon. Toivottavasti me saadaan tää, me saadaan sitten hyvät kändit. Tästä pitäisi tulla nyt sitten 6 kändiä, ja tsekataan muuten se, että tuleeko nyt sitten tupla kändit, kun tähän napataan. Ja meillä on jo 57 kändiä. Oi. Siinä on vielä kauhean rypäs muitakin pokemoneita, kokeillaan ottaa toi Jigglypuffi tuolta sitten vielä. Ei tuu sitten mitään riskejä. Ja kuten huomaatte, niin puhelinkin pikkasen ehkä lagaa tässä. On sen verran kylmä. Aha. Ja tää muuten puffas. On ne muuttanut tätä puffausanimaatiokin vähän enemmän tommoseksi ihan oikean näköiseksi. Se vähän näytti enemmän oikealta savulta tai semmoselta oikein. En tiedä. Saattaa olla. En oo niin paljon seurannut nyt näitä updateja muuta kuin, että koska tulee uusi eventti ja nyt se tuli. Tää meidän hunttaus lähti ihan mallikkaasti. Me saatiin äsken yksi Porygon ja meillä on Sightingseis toinen, ja se on ihan lyhyen matkan päässä, että mä oon kohta siinä ja täytyy toivoa, että sekin saadaan napattua. Sieltähän se tuli jo. Tämähän nyt on jo pakko nappaa, 1063. Lentäsit se pallo, älä tuhlaa kaikki mun mustia. Mikä toi oli, joku roikku? Slipperi. Hei! Nyt alkaa näyttää pahalta, kun mä roiskasen nää vaan. Yes. Se pysyi siellä. Just sain GoProhon vaihdettua akun, niin täältä lähtee kuoriutumaan. Mikäpäs muukaan kuin 5 kilsan muna. Ja tää oli aika hyvin kuoriutunut jo ennen kuin me lähdettiin edes pelailemaan. Ja sieltä tulee Bellsproutti. No, double candy toinen double candy, että nyt meillä on ainakin hyvä määrä sitten Bellsprout candy, jos ei muuta. Hei! Mun piti tästä teille puhua. Ja kun mä painan tuota Pokemon Trainerin kuvaa, niin mulla jäätyy tää peli, ja nyt se jäätyy jälleen kerran, kuten ehkä näette. Kommentoikaa, että onko teillä ollut tämmöstä ongelmaa. Mulle on nyt tullut tää vasta, että mä en tiedä, että mikä tässä on. Että olisi kiva tietää. Että onko teillä samanlaista ongelmaa, että se jäätyy koko peli, kun te painatte tuota Trainerin kuvaa. Muuten tää peli on mulla toiminut ihan hyvin. Kattokaa, mikä onnistuttiin löytää. Figglytuff. Vaikka ei ole iso CP, niin kyllä tää nyt aina mieltä kutkuttaa. Mikäs toi oli? Pallo osui siihen, mutta se ei mennyt sinne. Otetaan nyt ottaa tosta sit. Miksi mä otin mustan pallon? Mä en tiedä. Mitä tää tapahtuu? Great balli ohi. Ei hyvä. Mitä? Mitä tää tapahtuu? Mitä mä heitän näistä näin paljon ohi? Mitä? Miten noi pallot ei lennä? Ja me ei käyttää jotain supervoimia tässä nytte. Nyt tehdään näin. Meni läpi siitä. Nyt se osui vasta. Se äskenenkin pallo meni, se meni ihan selvästi läpi. Toi pakko katsoa jostain hidastuksesta, menikö se läpi siitä. No joo, ainakin me saatiin tää. Ja täältä löytyy vähän Odissia ja Voltorppia. Mä nappaan nää tästä vielä. Sitten lähdetään taas muille apajille.
Mä muistin just yhden todella tärkeän jutun, mikä siinä päivityksessä tuli. Lure-modulet kestää 6 tuntia ja mä oon ostanut näitä lure-moduleet silloin viimeisen eventin aikana, kun oli alennuksessa, niin mä olin ostanut jonkun semmosen, mistä tuli lure ja noit tommosia, niin mikä ettei, jos ei käytettäisi tässä videossa nyt sitten lure-moduleja. Lähdetään tosta käyttää, otetaan näihin molempiin ja katsotaan, tuleeko mitään hyviä pokemoneja. Ja se mun pitää vielä sanoa, että Porygoni on nyt näkynyt tosi paljon tässä Hyvinkäällä ja mä onnistuin tossa nappaamaan muutaman lisää niitä. Että onko tää vaan täällä Hyvinkäällä, että täällä on jotain nestei nyt tuolle Porygonille, vai onko sen päivityksen myötä? Mulla ei ole siitä mitään haju. Mä veikkaan, että toi ei liity mitenkään ystävänpäivään toi Porygoni, että saattaa olla, että täällä Hyvinkäällä on nestee tai ne on sitten vaan lisännyt sitä Porygonin määrää vaan jostain syystä, en tiedä. Kommentoikaa tonne alle, että onko teillä näkynyt Porygoni, että sais vähän semmoista osviittaa, että onko täällä Hyvinkäällä vaan nyt tosi paljon niitä liikenteessä. Ja napataan toi ensimmäinen Jigglypuffi tosta noin. Ja en tuu todellakaan istua 6 tuntia näin lureille, että vähän aikaa ollaan tässä näin ja nappaillaan muutamat pokemonit ja näytetään teille parhaat. Ja sehän puffas heti ensimmäisenä. Laitetaan sitten vielä videon loppuun. Giveaway, 2 jalkaa olisi vielä jaettavana. Pinkki ja kultainen. Ja tällä kertaa linkki löytyy descriptionista, mistä pääsette osallistumaan. Ja olkaa sitten valmiita ottaa yhteyttä. Mä laitan teille sähköpostia tai jotain sille voittajalle, kun voittaa. Ja muistakohan vastailla siihen, ettei me sitten taas 3 viikkoa ennen kuin mä saan vastauksen. Että saadaan nää nopeasti sitten eteenpäin. Muistakaa katsoa seuraava jakso, koska mä tuun jakamaan sitten seuraavassa jaksossa nää jalkat. Näytän voittajat sillä videolla. Ja seuraava video tullaan sitten availemaan enemmän noita munia, koska tällä videolla ei oikein kerätty availla. Mulla on nyt sitten enemmän aikaa seuraavalle videolle avata niitä munia ja siellä tullaan avaa 30-kilsasta. Joten olettakaa innolla sitä hetkeä. Ei tässä mitään muut meikäinen kiittää kuittaa. Nähdään seuraavan videon merkeissä.